Pitäisikö munkin käydä? Ehkä mun täytyy sitouttaa johon. Sitä tuut pitämään tätä. Niin mä tuun pitää sitten sitä. Niin mä jätän nää. Jätä siihen, nähdään. Joo. Niin oot tässä jossain. Joo. Niin mä käyn tuolla ja sit mä voin pitää sun hevosta. Kaa täällä kärmiä. Niin nää vähän eri puskiin. Niin. Ettei kusta restiä. Joo. Et aivan nenää ja tuolla. Kuka piti joskus ottaa meistä yhden? Mä yritän ottaa.